Jumalan armo ja rauhaa kaikille tasapuolisesti. Kiitoksia Johannekselle, varsinkin tämä Hilja Aaltosen laulu, niin kuin itsekin sanoit, että laulat usein itselle, niin paljolti samoja sydämen kaipuita, mitä tuossa laulussa oli. Kiitos siitä, kun otit tämän laulun. Voisi olla Jumalan käytössä palavana. Ja voisimme yhdessä olla sitä myös täällä seurakunnan keskellä. Ja ehkä siihen liittyen jotain tänään. Rukoillaan kuitenkin ensin vielä tässä yhdessä. Ja jos saan pyytää, että nostaa vaikka oikein Jumalan kunniaksi seisomaan. Jeesus, kiitos siitä, että sä oot läsnä, Jeesus, tässä taas tänä aamupäivänä, Jeesus, meidän keskellä, Herra. Ja mä oikein pyydän, rukoilen sitä, Herra, että sä, Herra, oikein annat ne sanat, Jeesus, jotka pitää tänään sanoa, Jeesus. Ja puhut, Jeesus, sun sanasi kautta, Jeesus. Sä näet mun muistiinpanoni, Herra, sä voit ottaa sieltä asioita pois, lisätä sinne, Jeesus, sun tahtosi mukaan, Herra. Mä pyydän, että sä johdattelet tätä hetkeä, Jeesus, sun henkesi kautta, Jeesus. Kiitos, Herra, että sä haluat meitä jokaista siunata, kohdata, Jeesus. Siunata tätä seurakuntaa, Jeesus. Anna sen rakentua, Jeesus, oikein sun voimasta, sun sanasta, Jeesus, sun hengestä, Jeesus. Kiitos siitä, että saadaan olla koolla, Jeesus, ja saadaan, Jeesus, katsoa sinua, Jeesus. Ja kiitos, Herra, niin kuin Johanneskin täällä sanoi, Herra, kiitos, että sä meidät kaikki, Herra, sä oot ottanut omiksi, Jeesus, sä rakastat meitä, Jeesus, sä hyväksyt meidät, Jeesus. Kiitos, Herra, että saadaan olla tässä, Jeesus. Sun kasvojen edessä, Jeesus, sun sanan valossa, Jeesus. Sun nimessä, aamen. Istukaa, olkaa hyvä. Asia, jota on viime aikoina paljon omalla kohdalla miettinyt, tutkiskellut, saanut aika paljon mennä itseenkin ja miettiä asioita, niin haluan niitä myös tänään jollakin tapaa jakaa tässä yhdessä. Tämän voisi vaikka otsikoida seurakunnan yksimielisyys. Luetaan Roomalaiskirje 15, 5 ja 7 tähän alkuun. Roomalaiskirje 15. 5-7. Kärsivällisyyden ja lohdutuksen Jumala suokoon teille, että olisitte yksimieliset keskenänne Kristuksen Jeesuksen mielen mukaan. Niin että te yksimielisesti yhdestä suusta ylistäisitte meidän Herraamme Jeesuksen Kristuksen Jumalaa ja Isää. Hyväksykää sen tähden toinen toisenne, niin kuin Kristuskin on hyväksynyt teidät Jumalan kunniaksi. Mun yksi unelma on pitkään ollut, että me voitaisiin yhdessä seurakuntana yksimielisesti yhdestä suusta ylistää, palvoa, rukoilla, kohdata Jumala. Ja mä uskallan väittää, että se on ainakin lähes meidän kaikkien syvimmän sydämen toive ja rukous. Että me voidaan tulla tänne yhteen, kääntyä yksimielisesti Jumalan puoleen ja nähdä ja kokea, miten hän vaikuttaa meidän keskellä vielä tänäkin päivänä. Se oli myös Paavalin toive Rooman seurakunnan kohdalla, jolle hän kirjoitti tässä. Ilmeisesti sielläkin oli haastetta siitä, että olivatko he yksimielisiä ja hyväksyivätkö toinen toisenne. Siellä oli roomalaisia, juutalaisia, orjia, vapaita, rikkaita,
köyhiä, iäkkäitä, nuoria, erilaisia ihmisiä eri taustoista. Silti Paavali kirjoitti heille vahvasti painottaen, olkaa yksimielisiä, kun tulette yhteen. Yksimielisesti ylistäkää Jumalaa erilaisuudestanne huolimatta. Ja tämä on munkin rukous, haave, unelma, toive, että me voidaan täällä yhdessä uskovina, hyvin erilaisina, erilaisista taustoista, eri ikäisinä, keskittyä siihen, että me yksimielisesti kohtaamme Jumalaa. Rukoilemme häntä, ylistämme häntä, palvomme häntä. Ja sen kautta mä uskon, että Jumala ilmestyy. Paavali kehotti tässä Rooman seurakuntaa olemaan yksimielinen. Samoin hän teki korinttolaisille. Heti ensimmäinen korinttolaiskirja 1:10 siinä alussa. Samoin filippiläisille. Sieltä voidaan vaikka lukea. Filippiläiskirja 1:27 ja 2:2. Käyttäytykää vain Kristuksen evankeliumin arvon mukaisesti. Silloin minä tulenpa luoksenne ja näen teidät, tai olen tulematta. Saan kuulla teistä, että pysytte samassa hengessä ja yksimielisesti taistelette yhdessä evankeliumin uskon puolesta. Ja 2:2. Tehkää minun iloni täydelliseksi, niin että olette samaa mieltä, että teillä on sama rakkaus ja olette sopuisat ja yksimieliset. Apostolien teoista me löydetään kohtia, jossa viitataan vahvasti yksimielisyyteen. Esimerkiksi 1:14 ja 4:24 luetaan sieltä. Seurakunta rukoilee on otsikko. Vapaaksi päästyön apostolit menivät omiensa luo ja kertoivat kaiken, mitä ylipapit ja vanhimmat olivat heille sanoneet. Sen kuultuaan he kaikki yksimielisesti korottivat äänensä Jumalan puoleen. Sitten tulee pitkä rukous ja 31 jae sanoo, kun he olivat rukoilleet, vavahteli paikka, jossa he olivat koolla. Ja he kaikki täyttyivät pyhällä hengellä ja puhuivat rohkeasti Jumalan sanaa. Sen seurauksena, että seurakunta yksimielisesti tuli koolle ja rukoili Jumalaa. Hän ilmestyi, paikka vavahteli ja täyttyivät pyhällä hengellä. Sen seurauksena, että he yksimielisesti rukoilivat. Voimmeko me kokea täällä tätä samaa? Kaivataanko me sitä? Että me voidaan yksimielisesti kääntyä Jumalan puoleen ja kokea Jumalan läsnäolo täällä meidän keskellä. Kun me yksimielisesti käännymme hänen puoleensa, hyväksymme toisemme erilaisuudesta huolimatta. Tähän liittyen on muutaman raamatun paikka ollut paljon mielessä ja jotain niistä haluan jakaa. Ehkä jättää ajateltavaa meille. Käännetään tuonne Roomalaiskirje 12:10. Roomalaiskirje 12:10. Olkaa veljellisessä rakkaudessa hellä sydämisiä toisianne kohtaan, toinen toisenne kunnioittamisessa kilpailkaa keskenänne.
Onko tässä yksi avain, että me voimme olla yksimielisesti koolla? Toinen toistemme kunnioittamisessa kilpailkaa keskenään. Ja mitä se käytännössä tarkoittaa? Kunnioitus pitää suuressa arvossa, arvostaa. Hyväksyä toinen poikkeavasta näkökulmasta huolimatta. Tai toimintatavasta tai tyylistä huolimatta. Meillä on asioita, joista meillä on hyvä olla yksimielinen, tärkeät opilliset asiat. Mutta on myös asioissa, joissa tulee olla enemmän vapautta, jotka ovat vähemmän tärkeitä. Ja kaikkien taustalla olisi hyvä vaikuttaa keskinäinen rakkaus. Kunnioitus toisen erilaista persoonaa, mutta myös hänen toimintatapaansa, näkökulmaansa, vaikka ne poikkeavat siitä, mihin olen ehkä itse tottunut, tai miten itse asiat tekisin. Arvostelun sijaan meidän tulisi aina pyrkiä kunnioittaa ja arvostaa kanssamatkaajaa ja heidän Jumalan palvelustapaansa. Muutamia asioita, ehkä käytännön asioita, nostan esille, mitä mä oon itse miettinyt, kipuilukki. Mitä tehdä, että tapahtuisi niin kuin tässä apostolien teoissa sanottiin? He olivat yksimielisesti koolla ja Jumala ilmestyi. Miten se liittyy tähän toinen toistemme kunnioittamiseen? Miten voimme edistää sitä? Kunnioitanko, arvostanko, hyväksynkö? Oikein kilpailenko siitä, että voisin kunnioittaa? Vaikka ihan teitä jokaista, teidän tapaa, teidän palvelustehtävää. Tässä Johannes sanoi 58 vuotta vai uskossa ollut. Nuorempana, vaikka olen itsekin jo jonkun aikaa uskossa ollut, sanon itselleni, että minun tulee kunnioittaa teitä pitempään uskossa olevia. Teidän vaellusta, teidän kilvoitusta, teidän uskollisuutta, teidän esikuvaa. Kunnioitan, arvostan ja hyväksyn, vaikka teitäkin ehkä monia asioita eri tavalla kuin minä. Samoin uskallan silti kehoittaa teitä pitkään uskossa olleita, pidempään kuin minä. Kunnioittakaa uskossa nuoria, uskossa nuorempia. He eivät ehkä ajattele kaikista asioista samalla tavalla. Heillä on ehkä enemmän intoa välillä kuin taitoa. Heidän tavat ja kielenkäyttö saattaa olla joskus vielä vähän hakusessa. Mutta kunnioittakaa silti heitä. Arvostakaa heidän vilpittömyyttä, heidän palavuutta,
kunnioita eri tavalla rukoilevaa ihmistä. Samoin sanon tämän myös itselleni. Hyväksy ja arvosta rukousta, vaikka se olisi aivan erityylistä kuin sinun rukous. Ja ilmenee eri tavalla. Olkoon se sitten vaikka hiljaista kielillä rukoilua, muutaman sanan huokaus tai kun paljon sitten pauhina. Arvostetaan toistemme tapaa rukoilla. Ollaan rukouksessa yksimielisiä, vaikka teemme sen eri tavalla. Kunnioitetaan eri tavalla rukoilevia. Ja yksimielinen rukous, rukoustavasta riippumatta, on voimallinen. Se on voimallinen. Rukoustapa voi olla hyvin erilainen, mutta asenne tulisi olla sama. Yksimielisesti, yhdestä sydämestä, käännetään Jumalan puoleen. Kunnioitetaan niitä, jotka käyttävät lahjojaan, erilaisia lahjoja, eri tavalla. Vaikka ne ilmenevät eri tavalla, erilaisten persoonien välityksellä, olisi hyvä lähtökohtana olla se, että me kunnioitamme toisiamme ja toistemme lahjoja. Armolahjojen käytössä varsinkin usein, ainakin itse ja uskon, että monet voivat sanoa samaa, kokee melkoista kamppailua sisimmässään. Voinko sanoa tämän? Uskallanko? Onko tämä Jumalasta? Ja jos joku sen tekee, niin kunnioitetaan sitä ja arvostetaan. Koetelkaa kaikki kyllä, mutta kunnioitetaan Jumalan antamia lahjoja ja lahjan käyttäjiä. Kunnioitetaan eri ikäisiä. Hyväksytään heidät ja heidän toimintatavat. Tämä aihe ja ehkä sitten varsinkin tämä kunnioitetaan toistemme musiikkimakua. Lauluja, ylistystapaa. Kunnioitetaan ja arvostetaan siten, miten me eri tavalla ylistämme Jumalaa. Millaisten laulujen tai musiikin kautta me eri tavalla kohtaamme Jumalaa. Kunnioitammeko, arvostammeko tai edes hyväksymmekö eri-ikäisten tapoja, tyylejä, entä erilaista musiikkia, erilaista laulua tai erilaista ylistystä? Mennäänkö vielä vähän syvemmälle? Muutama uskaltaa nyökätä. Mä olen itse tosi paljon näitä miettinyt
ja kuten sanoin, kipuillutkin ja joutunut ja saanut olemaan Jumalan edessä. Ja miettiin, että onko tässä asioita, jotka estävät sen, että me emme voi kokea sitä, että me saamme yksimielisesti yhdestä sydämestä rukoilla ja kohdata Jumalaa täällä. Mä uskon, että Jumala haluaisi paljon, paljon enemmän vaikuttaa meidän keskellä aina, kun me kokoonnutaan yhteen. Ja mä uskon, että me kaivataan sitä. Ja mä uskon, että me tarvitaan sitä. Tämän ajan keskellä me tarvitaan sitä, että Jumala ilmestyy täällä meidän keskellä. Olenko minä sillä asenteella, että tulen yksimielisesti ylistämään, rukoilemaan, kohtaamaan Jumalaa tänne? Ihan sama, kuka täällä on puhumassa tai laulamassa tai juontamassa tai läsnä. Tulenko sillä asenteella, että minä ja me voimme yksimielisesti kohdata elävä Jumala, hänen voimavaikutuksensa? Niin, menemmekö syvemmälle? Filippiläiskirja 2, 3 ja 4. Älkää tehkö mitään itsekkyydestä tai turhan kunnian vuoksi, vaan pitäkää nöyrästi toista parempana kuin itseänne. Älkää katsoko vain omaa parastanne, vaan myös toisten. Toista parempana kuin itseänne. Toisen rukousta parempana kuin omaa. Toisen ylistämistä parempana kuin omaa. Toisen musiikkimakua parempana kuin omaa. Muutama jää eteenpäin sanotaan, olkoon teillä se mieli, joka myös Kristuksella Jeesuksella oli. Ehkä tämä kaikki kiteytyy siihen, jos luetaan filippiläiskirjettä tästä pidemmälle. Hänellä oli Jumalan muoto, hän tyhjensi itsensä, ei katsonut saalikseen olla, mitä oli. Meidän takia hän teki sen. Se oli Kristuksen mieli. Voisiko se olla yksi avain siihen, että Jumala ilmestyy voimallisemmin meidän keskellä, että meillä on Kristuksen mieli. Kunnioitamme toinen toistamme ja pidämme toista parempana kuin itseämme. Hyväksyä kaikki nämä vähemmän tärkeät asiat, jotka eivät ole kiveen hakattua kristillistä oppia. Hyväksyä toinen toisemme ja eri tavoista huolimatta kokoontua yhteen ylistämään ja kohtaamaan Jumalaa. Vaikkei täällä olisikaan minun lempipuhujaa, tai lempimusiikkia, tai lempijuontajaa, tai jotain muuta. Tulisimme kohtaamaan yksimielisesti Jumalaa. Pitäen toinen toistamme parempana. Toinen toisemme tapoja, tyylejä, käyttäytymismalleja parempana kuin oma. Ja kunnioittaisimme ja arvostaisimme toisiamme. Voisiko käydä niin, että silloin me yksimielisesti korotamme äänemme Jumalan puoleen? Ja niin kuin täällä apostolien teossa sanottiin, he täyttyivät kaikki pyhällä hengellä.
ja puhuivat rohkeasti Jumalan sanaa. Kunnioitetaan toisiamme, arvostetaan ja hyväksytään toisemme erilaisina, eri tavoin Jumalaa palvelemina. Pyritään siihen, että tullaan yksimielisesti yhteen kohtaamaan Jumalaa. Pidetään jopa toinen toistamme parempana kuin itseämme. Lue vielä tähän loppuun roomalaiskirjeen 15, 5 ja 7 uudestaan ihan pikkusen ohjattuna meille. Kärsivällisyyden ja lohdutuksen Jumala suokoon meille, että olisimme yksimieliset keskenämme Kristuksen Jeesuksen mielen mukaan, niin että me yksimielisesti yhdestä suusta ylistäisimme meidän Herramme Jeesuksen Kristuksen Jumalaa ja Isää. Hyväksyisimme toinen toistemme sen tähden, koska Kristuskin on hyväksynyt meidät Jumalan kunniaksi. Amen. Jeesus, kiitos siitä, että me saadaan olla tässä Herra sun kasvojen edessä. Jeesus, kiitos, että sä tietä tunnet, Jeesus, meidän sydämen kaipuu, Herra. Kiitos, Herra, että niin monet asiat usein, Jeesus, hukuttavat, Jeesus, sun äänen, Jeesus, sun tahdon, Herra, meidän elämässä. Jeesus, kiitos, mä saan pyytää rukoilla, Herra, tässä omalle kohdalle, Jeesus, ja meille kaikille, Herra, sitä, että me voitaisiin tulla sillä asenteella, Herra, että me tullaan kohtaamaan sinua, Jeesus, yksimielisesti, Herra, korottaa sun nimeä ja rukoilemaan, kiittämään, Herra, jakamaan toinen toisiamme, Herra, ja siunaamaan toinen toisiamme, Herra. Kiitos siitä, että me saadaan, Herra, kokoontua tänne yhteen, Jeesus. Ja Jeesus, kiitos, että sulla on halu ilmestyä, Jeesus, sun seurakunnan keskellä, Jeesus, täällä, Herra, ja joka puolella, Herra. Kiitos siitä, Herra, että sä oot sama, Jeesus, eilen, tänään, iankaikkisesti, Herra. Kiitos, Herra, että sun voima ei ole vähentynyt mihinkään, Jeesus. Sun, Herra, halu siunata, Herra, ja kohdata meitä. Ja meidän kautta, Jeesus, tätä maailmaa, Herra, se ei ole muuttunut, se ei ole vähentynyt, Jeesus. Kiitos siitä, Herra, että me saadaan janota sitä, Jeesus, että sä ilmestyt täällä meidän keskellä, Jeesus. Kiitos, Herra, siitä, että tämä vuosi oikein saa olla sellainen, Herra, että me oikein yksimielisesti, Jeesus, ruvetaan kokoontumaan yhteen, Jeesus, ja saadaan kokea, Jeesus, sitä, mitä sun pyhä henki vaikuttaa meidän keskuudessa, Jeesus. Kiitos siitä, että siunaat jokaista läsnäolijaa, Jeesus. Kiitos, sä näet meidän rukousaiheet, Jeesus. Kiitos, sä näet meidän kiitosaiheet, Jeesus. Kiitos, Herra, että sä oot elävä Jumala tänäänkin, Jeesus, joka vastaat rukouksiin, Jeesus. Halleluja, Jeesus. Kiitos, sulla on valta ja voima, Jeesus, koskettaa, Jeesus, erilaisia sairauksia, Jeesus, sä oot parantaja tänäkin päivänä, Jeesus. Kiitos, Herra, että sä voit täyttää uudella voimalla, Jeesus. Sä vaan lasket, Herra, yhtäkkiä jonkun ylle, Jeesus, on pyhä hengen voiman, Jeesus, ja saa kokea, Herra, miten oikein saa oikein uuden voiman, Jeesus, uuden rohkeuden, Jeesus, sellaisen uuden innon, Jeesus, sun tiellä, Jeesus. Halleluja. Kiitos, Herra, että sä liikut tässä, Jeesus, meidän keskellä, Jeesus, ja puhut ja vaikutat, Jeesus. Kiitos, kiitos, halleluja. Jeesus, kiitos, Herra. Halleluja, Jeesus, halleluja. Jeesuksen nimessä, halleluja. Halleluja. Oliko jollain, joka haluaa jakaa jotain? Koetko, että Jumala on puhunut sulle tai muuten haluat jakaa? Rukousaiheenkin saa jakaa. Ollaan tässä hetki vielä rukouksessa yhdessä. Jeesuksen nimessä.